Jussi tässä terve! Eli The Rolling Hobo. Mä oon ajanut tuolla takana näkyvällä 690 suunnilleen 40 tonnia viimeisen 3 kauden aikana tuolla ympäri Itä-Eurooppaa. Ja vähän kauempanakin Mongoliassa ja Siperiassa ja siellä sun täällä. Mä oon ollut siihen tosi tyytyväinen. Se on kestänyt ihan älyttömän hyvin ja mulla ei ollut mitään suurempia murheita sen kanssa. Päinvastoin kyllä se on yleensä, jos on jotain ongelmia tullut, niin se on löytynyt niinku puskin päästä, jos asiat on mennyt vihkoon. Mut anyways, viime kesänä alkoi vähän niin kuin nousee tie pystyyn tuolla Makedoniassa. Siellä alkoi polut olemaan niin jyrkkiä ja tiukkoja. Ja no, homma meni sitten siitä eteenpäin sille, että tässä on mulla nyt tää vuoden 2016 500 EXC, mistä mä rupeen rakentaa pitkän matkan laitetta. Täällä ei ole vielä metriikään. Sen verran mä tsekkasin, että se lähti kuin palmolta käyntiin. Ja nyt mä tsekkaan ihan perusjutut tästä, katsoo, että pinnat on kireillä ja pistää piuhoihin vähän lisää suojausta ja sen sellaista. Ja sit seuraavaksi lähdetään ajaa sisään ajoa ja sit vaihdetaan öljyt ja sit ruvetaan laittaa isompia osia. Niin mä uskon, että me saadaan tästä kyllä aika mielenkiintoinen pitkän matkalainen seikkailuenduro. Nyt on parin tallipäivän päätteeksi päästy videoon viime ajat tällä laitteella. Ja me ollaan täällä tämmöisen hylätyn lentokentän kupeessa Berliinin eteläpuolella. Sää on mitä parhain, ei ole liian kuuma. Täällä on mukava 5 tai 10 astetta lämmin, ihan kuiva keli. Tosi hyvä päivä testaa pyörää. Ja ensitunnelmat on kyllä varsin niin kuin oivalliset. Ihan hemmetin siisti laite, ei voi muuta sanoa. Ootan kyllä innolla, että pääsee tätä vähän varustelemaan nyt pidemmille matkoille. Tosi se on tietysti sääli nyt, kun tää on näin kevyt ja näppärä ja kiva, niin se on kuraa ruveta laittaa lisää romua tähän kyytiin. Kyllä se nostaa tätä painoa, mutta suunnitelmissa yrittää pitää niin massakeskipiste edelleen mahdollisimman alhaalla ja mennä niin kevyellä kuin pystyy. Ja katsotaan miten homma toimii sitten. Ei siinä kummempia. Mä lähden vielä tonne vähän sudittelemaan baanoille ja katsoo miten homma toimii. Moi!